tilaa kanava ja pysy asiassa. Maanteita maailma kulkeistaan, meinata ei saisi milloinkaan. Meinate meneminen mietteeksi jää, mies ei mieltä voi lemmittää. Elämäni ohjeet jo koulussa sain, aina ne seuraamattallain. Ja nytkin ne kaiku mun laulussain, parempi kuin menet etkä meinaa. Autokorjaamohommia myöskin tein, muttereita kiinni mä amavella vein. Kurkien lentoa hetkeks vaan, istahdin penkille katselemaan. Laiskurin titteli siitä mä sain, lopputili laiha nyt kourassain. Mestarin neuvoa kuulla sain, parempi kuin menet etkä meinaa. Eilikin oli mulla hetken vaan, häntä en unehuta milloinkaan. Kevät oli kaunis ja kukkia maan, kulkurin tunteet nousivat taas. Heilini huotaisi poltettavaan, kulkija tuntee suonissaan. Voi kuinka rintaani riipaisikaan, parempi kuin menet etkä meinaa. Meinasin myöskin rallin tään, rallatella pikkusen pitempään. Kuulijat kuitenkin huokahoi, murhetta mustava lauluni soi. Parempika jälleen se olla vois, jos lauluni myötä mä kuljen pois. Maanteita pitkää mittaamaan, ja nyt mä sitten menen enkä meinaa. Tänään sitten puhumme niistä ihmisistä, jotka menevät eivätkä meinaa. Niistä, joilla on vauhtia veressään. Se, että me olemme jälleen kuten viime viikollakin täällä Suomen turistiauton korjaamolla, ei johdu siitä, että nämä ammatti-ihmiset olisivat jollain tavalla jääneet luokalleen. Vaan siitä, että meillä yksinkertaisesti oli viikko sitten niin mukavaa, että päätimme ottaa uusiksi. Ja nyt enska siitä nopeudesta eli vauhdista. Joo, vauhti on vaikea asia, sitä on vaikea arvioida. Se on niin kuin viina, se menee päähän, se turruttaa, puhutaan vauhtisokeudesta. Kun tässä ollaan, niin tuolta vastaan tulevan auton nopeutta, sen etäisyyttä on vaikea arvioida. Kysyn sinulta, jos olet ajanut tunnin verran tuommoista 100 ja vähän päälle, tullaan kaupunkiin, missä on 50 rajoitus, miltä se 50 tuntuu? Ajaminen tuntuu matelemiselta. Niin, se tuntuu suorastaan matelemiselta. Ja tämmöinen tosi tarina pitäisi olla olemassa. Indianapoliksessa kilpa-autoilija ajoi asentajan kanssa sitä rinkiä, noin 200 ja päällekin. Ja tulivat varikolle 60 nopeudella, niin asentaja astui ovesta ulos ja pang, kuoli henki pois. Hänestä tuntui, että se auto meni ihan hiljaa eteenpäin. Siis se tarttuu, se tuntuu. Siksi mä sanonkin, että kun te tulette kaarteeseen, niin ei pidä katsella ympärille, kuinka kovaa tämä menee, vaan katsokaa siihen mittariin. Sen mukaan vähennetään nopeutta jokaiseen kaarteeseen tultaessa. 30 päiväsakkoa ja paljonko niitä tuloja on kuukautta? Brutto on joku 4500. Jokainen ihminen, jos ajaa tota, niin normaalia 80, niin ruuhkat olisi puolta suurempia. Mä sanon ihan suoraan se itse, mä tiedän sen kyllä. No 120 000 vuodessa itse, niin mä tiedän, että mä en kerkeä saamaan 60 000, jos sillä ei enää elää. Kiireinen autoilija ei tiedä, että 2 kilometrin päässä on toinen tutka. Matka jatkuu juoksujalkaa kohti uutta 1000 markan sakkoa. Tässä oli enää 112 ja äsken oli 129. On liian lähellä toisiaan. Mä yritin kyllä 160 tähän jo. Oli sen verran kiirettynyt tuosta äsken, kun ruuhka-aikaan tehdään. Tosiaan kun ihmiset palaa töistä ja menee koteihinsa, niin yhteiskunnan kannalta pannaan ihmisiä, työssä käyviä ihmisiä kohtaan, pannaanpa ratsia nyt tuohon vielä tien päälle. Ja kyllä tää rupee vatii palaa. Ei tää mitään muuta kuin vittuulua, mä sanon suoraan. Tämä nopeuspykälä on eniten rikottu pykälä tässä maassa.
lainlaatija on kyllä osannut sinne hyvin kirjoittaa, että nopeutta sovitettaessa on otettava huomioon tien laatu, kuormaus, keliolosuhteet ja niin edelleen. Jos ihmiset todella näin tekisivät, niin ei mitään ongelmia olisikaan. Mutta kun ne eivät osaa sovittaa nopeutta tämän mukaan, siksi sinne täytyy laittaa liikennemerkkejä ohjeeksi. Ja uskokaa nyt, kun sanon, että ei niitä merkkejä ole sinne arvottu mitenkään. Ne perustuu kokemukseen. Tiedetään, että tässä paikassa pitää ajaa näin kovaa, korkeintaan näin kovaa. Ja ne nopeusrajoitusmerkit todella ovat niitä suurimpia sallittuja, eikä niitä nopeuksia, mitä täytyy ajaa. Sen lisäksi vielä täytyy ottaa huomioon se seikka, että kun keliolosuhteet ovat huonot, on liukasta jäätä, niin silloin pitää huomattavasti pudottaa nopeuksia näistä ylimmäisrajoista. Just tulossa töistä ja oli niin vielä niihin työasioihin syventynyt, että huomasin itsekin vähän ennen kuin poliisi pysäytti, että hyvänen aika, mulla taisi olla ylinopeutta. Että mä kerta kaikkiaan olin, niin vielä mietin sitä työtä, joka mulla jäi kesken tuossa, kun mä lähdin. Että heräsin sitten, että hyvänen aika, että oli kaasua liikaa. Eihän yhteiskunta sitä varten ole loppuun, sillä ihmisiä sakotella. Ainakin niinä aikoina, kun muutenkin on tiettänä ruuhka, niin lyödään lisää jarrua teille. Mä sanoin, että kyllä musta nämä on täysin hyviä, että on tämmösiä, että tosiaan ei pysty ajamaan kovaa, mutta niin kuin äsken sanoin, tosiaan kun tiet paranee ja autot paranee, mutta nopeudia hiljennetään, kun ei muualla enää saada, niin lyödään tutka sinne tien, että täytyy jonkun verran saada nappulaa veke. Ja sen takia on budjetoitu kai nämä sakkorahatkin, tehdään sakkorahoista budjettia, että ihmisiä koittaisi saada tekemään rikos. Sitten on pakko tehdä määrätty määrä suomalaisia ihmisiä rikoksia vuosittain, että sakkorahatkin on sen takia budjetoitu. Jenkit ovat keksineet tällaisen termin, the speed kills. Vauhti tappaa, mutta kyllä se näyttää tappavan tätä lämminsyöjäkansaa samalla lailla. Meidän tulee muistaa, että nämä liikennemerkit, ne on asettanut ja vaatinut yhteiskunta. Niitä pitää, niitä nopeuksia todella noudattaa. Tämän tappajan rikollisen menon estämiseen ei riitä poliisi. Auton ovessa on omistajan nimi Lars Krugius. Vetoauto kuskeineen on suomalainen ja perävaunu vieraalta maalta. Yhdistelmä, josta tiedetään, että jarrulaitteet sopivat vain harvoin niin hyvin yhteen, että jarrut toimivat. Tämän auton jarrujen ei tarvitsekaan toimia. Ennen kuin saimme kameramme käyntiin auton ohittaessa meidät 120 kilometrin tuntinopeudella, auto oli tehnyt takanamme uskomattoman ohituksen. Se ajoi autojonon ohi vasenta kaistaa ja vastaantulijat puikkivat pitkin tienpenkkoja niin, että menneen talven hiekka pölisi. Nyt me olemme jo Lahdentien uudella osuudella, jossa on tilaakin ohittaa vastaantulijoista välittämättä. Tiellä on 100 kilometrin nopeusrajoitus. Me emme millään pysyisi kuorma-auton perässä, ellei sen kuljettajalla olisi aina välillä tarvetta jäädä hetkeksi läähättämään edellä ajavan puskuriin noin metrin etäisyydelle. Tätä autoa rekka kiusasi kilometrikaupalla nopeutta tasan 100, eli juuri se nopeus, jota henkilöautolla tässä saa ajaa. Ja jälleen ohi. Vastaantulija lähestyy, mutta sehän on tämän Lars Krogiuksen mielestä vastaantulijan päänsä. Pian yhteinen matkantekomme kuitenkin päättyy. Saavumme Lahden kaupungin alueelle ja kun rekka ajaa punaisilla valoilla risteyksen läpi, meidän on pakko kiittää seurasta. Minulla on tässä lehti ja lehdessä uutinen, joka hyvin selvittää, miksi maanteillä on tällaisia kuljettajia. Uutisessa kerrotaan, että kuorma-auton kuljettaja ajoi ylinopeudella ja törmäsi tien vasemmalla puolella vastaan tulevaan autoon. Siinä kuoli 4 ihmistä. Hurjastelun ja 4 ihmisen tappamisen Vantaan kihlakunnan oikeus palkitsi 1600 markan sakolla. Tämä tuomio osoittaa, että on olemassa hyväksyttävä tapa ja tuomittava tapa surmata autolla ihmisiä. Tapojen ero riippuu ainoastaan siitä, löytyykö kuolemanajajan verestä jälkeenpäin alkoholia. Orimattilan paljon puhutussa rattijuoppokolarissa annettiin 2 ihmisen hengen riistämisestä sentään yli 3 vuoden tuomio.
Tässä kolarissa kuoli 4 ihmistä ja tuomiona siis vain 1600 markan sakko. Tämä osoittaa, että mitä paremmin tappaja on tajuissaan, eli kuljettaa autoaan tietoisena aiheuttamastaan hengenvaarasta, sitä lievempi teko on ja sitä hyväksyttävämpiä kuolemanuhrit ovat. Minulla on höyhenä, puhulla ja oravalla turkit tehmoiset. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Ne hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Muurahaiset aina rakentaa ja rakentaa. Vaan eivätkö ne koskaan valmiiksi saa? Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Ne hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Kalat asuu vedessä, kuu ja tähdet taivaalla. Lapset voivat purjehtia unilaivalla. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Ne hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Sellaisella ihmisellä, joka ei käytä turvavyötä, on liikenteessä 4 kertaa suurempi mahdollisuus kuolla ja 3 kertaa suurempi mahdollisuus vammautua kuin turvavyön käyttäjällä. Viimeisten 15 vuoden aikana yli 2000 ihmistä on kuollut turhaan, vain koska eivät käyttäneet turvavyötä. 1000 liikenneonnettomuuksissa loukkaantuneet olisivat lisäksi selvinneet täysin ilman kolhuja tai lievemmillä vammoilla, jos olisivat käyttäneet turvavyötä. Tässä ohjelmassa esittämäni tiedot perustuvat lääketieteen tohtori Jorma Tolosen tekemiin tutkimuksiin. Minkälainen se kolari oli? No, se oli semmoinen maanviljelijän takaplaitaan ajo, ilta häikäsy. No siis loivas ylämäessä. Sinä olit kuljettaja? Kyllä. Kuinka sulle kävi? Mä loukkasin suhteellisen vähän pienillä mustelmilla oikeastaan. Mulla oli vyöt kiinni. Vaikka auto meni kyllä aika pahasti. Pidätkö turvavyön ansiona sitä, että pelastuit? Ehdottomasti. Takapenkillä oli matkustaja, hän ei selvinnyt miksi. No, vaikkei meilläkään vauhti ollut kuin joku 70 paikkeilla, mutta hän tuli vauhdilla takapenkillä, niin hanttimiehen penkin läpi, se katkesi. Ja koetaulu ja ikkunan läpi löi siihen takalaitaan, mikä oli just ikkunatasolla, niin päässä ja lensi takas takapenkille. Ja oli ihan sama, niin kuin olisi istumassa ollut koko ajan. Oli lensi takas istumaan ihan. Et se kummallisesti kävi. Kauhea lento oli. Ja henki pois. Välittömästi mä luulisin. Jos hän olisi käyttänyt takapenkillä turvavyötä, uskotko, että hän olisi pelastunut? Joo, ei siinä ollut mitään hätääkään ollenkaan hänelle. Thank you.
Turvavyö pelastaa kuolemalta ja vammautumiselta yhtä hyvin auton etu- ja takapenkillä, pakettiautossa ja kuorma-autossa. Ilman turvavyötä matkustava takapenkkiläinen lisää etupenkillä turvavyössä istuvan vammoja paiskautuessaan tämän niskaan. Turvavyö lisää vammoja tai aiheuttaa kuoleman vain 2 tapauksessa 100. Sinä olit kuski? Kyllä. Mikä sinut pelasti? Turvavyö. Surmansa saanut istui takana. Yleensä takapenkkiä pidetään turvallisena paikkana. Se ei sitten ollut sitä. Ei ollut. Millä tavalla se takapenkkiläinen menetti henkensä? Lensi sinkoutusautosta ulos. Mikä on arvioisi siitä, jos turvavöitä olisi käytetty? Tämmöistä ei olisi tapahtunut. Ne 2, ketkä olisi turvavöitä voinut käyttää, koska siellä 2 kappaleet oli, niin he olisi just ollut ne, ketkä lensi ulos. Auto-onnettomuuteen talvikelillä. Auto, jossa istuin, ajautui kuorma-auton eteen. Kuljettaja, joka ajoi autoa, hän kuoli saamiinsa vammoihin. Vaikuttiko se, että kuljettajalla ei ollut turvavyö päällä siihen, että hän menetti henkensä? Kyllä vaikutti, sillä minun puoleni ajautui kuorma-autoa vasten ja minun olisi tainnut kuolla ja kuljettaja jäädä henkiin, mutta koska kuljettajalla ei ollut turvavyötä, hän löi päänsä kattoon ja lasiin ja rintakehänsä rattiin ja kuoli saamoinsa vammaa. Turvavyö suojaa kaikissa autoissa yhtä hyvin, myös lapsia. Alle 10-vuotiaat matkustavat parhaiten auton omissa turvavöissä, joiden sopivuutta on parannettu istuinosaa korottavalla turvatyynyllä. Alle 6-vuotiaan paikka on turvaistuimessa ja vauvan kopassa kuljetettava lapsi on parhaiten turvassa omassa kopassaan, joka kiinnitetään vyöllä autoon. Minkälaisessa onnettomuudessa olit mukana? Se oli semmoinen, että auto suistui tieltä vasemmalle puolelle ja se sitten pyörähti ympäri ja lenti sillä takakulmalle ja no serkku putosi sitten takaikkunasta pihalta. Sittenhän se menehtyi sairaalan vietossa. Sisäiseen verenvuotoon. Niin. No muille ei käynyt mitenkään, ei tullut minkäänlaista vammaa eikä mustelmaa. Kuljettajalla oli turvavyö? Kyllä, ja minä olin sinne vierellä ja mulla oli turvavyö kanssa. Ja serkku oli takana ilman turvavyötä? Niin, ei siinä autossa ei ollut varusteena turvavyötä. Jos olisi ollut, niin olisiko käynyt mitenkään? Ei mitenkään. Turvavyön käyttöpakko etuistuimella on mennyt hyvin lävitse. Takaistuimella se on vielä vähän hankalampaa. Ihmiset naureskelivat täällä kummasti, kun ruotsalaiset ottivat käyttöön sellaisen termin, että emme pidä elefanteista takapenkillä. Niin hehe, mitä elefantteja ne nyt sitten on. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että kun auto törmää esteeseen, niin turvavyöttömät ihmiset takapenkillä sinkoutuvat eteenpäin ja saavat sellaisen voiman, niin kuin se painaisi elefantin verran. Niin jo itsekkäistä syistäkin pitäisi vaatia, että takapenkkiläiset laittavat sen turvavyönsä kiinni. No toinen ongelma on sitten lapsiperheet, että miten niitä sijoitetaan, kun on 6 hengen perhe ja 4 hengen auto. Ja isä ja äiti ja 2 lasta mahtuu turvavyöihin, että mitä sitten tehdään. Minä sitten kerran talvella sanoin, että pitää vaan hankkia isompi auto, niin sieltä tuli, että vastin, että kirjoitukset, kyllä se Itkonen käskee nyt sitten ostaa isompi auto, mutta millä rahalla, kukas ne rahat antaa? Tässä ei ole kuin yksi mahdollisuus. Joko hankitaan isompi auto tai sitten ne 2 ovat siellä turvattomia. Toinen asia on sitten tämmöinen korotustyyny. Tämä on kauhean hyvä sen takia, että kun lapsi istuu korotustyynyn päällä, niin se lantiovyö tulee todella oikeaan paikkaan tähän lantion kohdalle, joka on vahvempi ruumiinosa kuin sitten joku kaula. Sitten tietysti erinomaisia turvavälineitä ovat tällaiset istuinkaukalot,
siinä se lapsi todella on turvallisesti. Tässä on vastaus niille monille kirjoittajille ja soittajille, jotka ovat ihmetelleet, miten suurperheen lapset saadaan kaikki turvallisesti kiinni pieneen autoon. On hankittava perhettä vastaava auto. Jos ei ole varaa uuteen, on varaa vanhaan ja käytettyyn. Me ollaan meidän perheessä aina lähdetty siitä, että kun kerran lähdetään ajelemaan, niin silloin lapset on tällä tavalla. Ja kokemuksesta voin sanoa, että tännikäiset on joskus vähän hankalia. Ei ne taho aina tuossa istumissa pysyä ja tuuppaa sitä narinaa vähän tulemaan. Mutta sen täytyy sanoa, että pienestä asti se on opetettava. Ei tuommoista, jos niitten antaa ensin matkustaa autossa takapenkillä ja roikkuu penkin yli ja penkkien välissä ja hyppiä seistä takapenkillä, niin ei ne kyllä kovin herkästi tuohon sitten totu. Täällä meillä on nyt 3+ vauva tuolla takapenkillä. Jos tämä auto sattuu menemään ympäri tai joku tulee kyljestä sisään, muuta tapahtuu, me pyöritään, niin kyllä ne aika pahasti tuolla lentelee. Plus se, että ulos lentämisen riskejä on kaikkein vaarallista. Nyt on jälleen joka viikkoisen veikkaustehtävämme vuoro. Kun meillä tänä kesänä on 13 liikenneohjelmaa, niin täytämme aivan normaalin tällaisen 13-kohtaisen veikkausruudukon. Tänään on vuorossa 4. rivi. Liikennelain laiminlyödyin määräys koskee 1. turvavyötä, risti, tilannenopeutta, 2. humalassa ajamista. Siis jos olette sitä mieltä, että ihmiset eniten kaikista liikennelain säädöksistä rikkovat turvavyöpykälää, merkitsette 1. Jos olette sitä mieltä, että tilannenopeus säädöksiä särjetään, rikotaan eniten, se on risti. Ja humalassa ajamisesta tulee sitten merkintä 2. Oikea vastaus on tullut tässä ohjelmassa jo noissa Enskan opetuksissa, että yrittäkääpä muistella ja jos ei mieleen juolahda, niin sitten arvatkaa. Ja vielä kerran, hyvän tuulen musiikkia, Lasse ja Arska. Rantalla vaan juhannus, hanurista valitus, kaikuu järven päivy illan kuulaus. Polku koivu yötön yö, soittajan on raskas työ, jalka jana toisen tankon tahtiin. Onnen silloin jana toinen saa, jos vain milloin jatsikka jahtaa. Jana toinen onneton, kansan maun tähden on, tango syrjäytti jatsin poljen on. Hiiltyy nuoti, jossa puut, tanssi täytyy poistuu muut, mut ei rauhaa hanurin saa näppäin luut. Päättyy tungos tangojen, no nyt on hetki sininen, hetki laulun janatuisen sydämen. Onnen silloin janatuinen saa, jos vain milloin jatsi kajahtaa. Janatuinen yksin jää, kun ei kukaan kuule nää, soittaa aamun toittoon omaa sävelmää. Onnen silloin janatuinen saa, jos vain milloin jatsi kajahtaa. Jana toinen yksin jää, kun ei kukaan kuule nää, soittaa aamun koittoon oma sää.